Terve! Tässä on nyt tämmöstä keliä, että välillä on satanut vettä ja nyt sataa sitten taas jo lunta ja on pakastumassa. Tappara on voittanut kaikki pelit heikon Mikkelin ottelun jälkeen, joten jännittävää helsinkiläisjoukkueen ottelua kannatti lähteä katsomaan Nordicselle. Ei tää keli täällä Helsingissäkään nyt niin kauhean häävi ole, mutta hyvä on, että on liukuistet kalossit tuossa lenkkareitten päällä. Toki tuolla olisi kuivempaa väylää tuolla Mannerheimintie varressa, mutta se on tosiaan Mannerheimintie perusparannus, niin se oli aika tukkonen se loppupätkä. Ja kyllähän siitä nyt kävelytietä ainakin tällä oikealla puolella oli, mutta tässä on ihan hyvin pelin alku. Niin. No joo, Helsingissä välimatkat on pienemmät kuin Mikkelissä, eli hetkessä kävelee tähän stadionille ja Nordis on ihan tuossa takana sitten. Tuosta stadionin kulmalta tuli tänne parkkipaikan puolelle, mutta ei se mitään. Aikataulu on just sopiva, eli kello on nyt 3:15. Ja Jokereilla maalissa oli Ville Kolppanen. Tamperelaisittain mielenkiintoista, että kaikki 3 KV:sta hankittua pelaajaa myös mukana. Arvoisa yleisö, tässä kotijoukkue Helsingin Jokerit! Numero 24, Aleksi Katalainen, 2010, aika 14, 43. Meillä on ensimmäinen erä pelattu, Jokerit tulkoon tilanteessa 1-1. Taistele Jokerit! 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 Oi joo. Ostettavaksi, mutta sieltä nyt sai ainakin tämä Jokerin vitoinen henkilö omansa onnea. Yleisö oli hieman reilu 5000 ihmistä, mutta myyntipisteistä vain osa avoinna, joten lähdin hakemaan kahveita jo kesken toisen erän. Koko 9 vaateli Virtanen, 5 minuuttia plus rangaistus, syy päähän kohdistunut taklaus. 5 minuuttia sen käsi 21 Sankeli, Virta aika 41, 36. Kiekko pyörii oikeassa paikassa,
liikaa helppo jää. Joukkueen täysin lopulliseksi. Kolmatta erää jäljellä 2 minuuttia. Mitä? Ei. Hannes Häkkilä. Syöttäjät 51 Leevi Kremberg ja 22 Alexander Horslund. Onnelaika 64-43. Näin on nyt tänä ottelun päättynyt Jokeriiton voittaa Tukon tänään maalein 2-1. Ja tästä suoraan pelaajaharjoitteluun. Mikko, ole hyvä. Kiitos Jussi, se on siellä. Maaliin meni. Mitkä fiilikset? Hyvä fiiliksen tärkein piste meille. Turvallista korvataan. Nähdään viikon kuussua. Lauantai-illan päätteeksi oli enää ohjelmassa kotimatka takaisin Tampereelle. Kiitokset katselusta ja nähdään seuraavassa videossa.